Morjesta, morjesta. What is this? Wow. What a mansion. Captain Wesker, where's Chris? Stop it! Don't open that door! But Chris is... What is it? Maybe it's Chris. Tällä kertaa mä lupaan olla vähän tarkempi. Can you go? I'm going with you. Chris is our old partner, you know. Okay, let me handle this. Ensimmäinen tallennus ennen käärmettä. Stay alert. Aa, katsotaanpas. Mielenkiintoista. Hyvä, että sanoit. Mutta äänet kuuluu kuitenkin. Mä poistan tosta ton näytön ja uusin sen, niin katsotaas jos auttais. Siirretään se vielä tosta alas. No niin, nyt näkyy. Hyvä, loistavaa. Hienoa, että sanoit, niin pääsin korjaamaan tilanteen. What is it? Blood. Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this. Hope this is not Chris's blood. Barry? What is it? Watch out! It's a monster! Let me take care of this. What is it? Kenneth was killed too. Maybe by this creature. Anyway, let's report this to Wesker. Wesker! Help me look for him, Jill. And don't leave this hall for the time being. Iltaa, iltaa. Miten menee? Find anything, Jill? Nothing. What is this all about? I can't figure it out at all. Beats me, too. Now it's Wesker's time to disappear. I don't know what's going on. Well, it can't be helped. Let's search for him separately. I'll check the dining room again. Okay, I'll try the door on the opposite side. This mansion is gigantic. We could get into trouble if we get lost. We should start from the first floor, okay? And, Jill, here's a lockpick. It might be handy if you, the master of unlocking, take it with you. Thanks. Maybe I'll need it. Yes.
Listen. If something happens. Arkiviikko takana ja viikonloppu edessä. This time I'll be there. Kyllä se nyt pitäisi kaiken järjen mukaan mennä. Haluatteko te hyvän vai huonon loppuratkaisun? Olisiko äänestyksen paikka? Huono loppuratkaisu on nopeampi. Kuinka huonon? Pelastuuko kumpikaan? Chris tai Barry? Sitten siinä ei paljon aikaa säästykään, se on nimenomaan se työlämpiosuus tai se enemmän aikaa vievä. No, sitten voidaan vetää saman tien vaikka hyväkin loppuratkaisu. Ei mennyt käydä tuolta Incribonia hakemassa. Kyllä me pärjätään ilman Incribonia tämä alkumatka. Mitä? Loistava aloitus. Loistava aloitus. Aivan täydellinen. Mennään ainakin hakee haulikko. Voidaan alkaa tyhjentää näitä käytäviä. Jill? What happened? Barry? Help me, please. The door won't open. Quick! Stay away from the door, Jill. I'm gonna kick this door down. Hurry! This way! Too close. You were almost a Jill sandwich. You're right. Barry, thanks for saving my life. But Barry, didn't you say you're going back to the dining room to do some research? Why on earth are you here? I just had something I wanted to check. Now, let's get back to searching for the lost captain and Chris, shall we? Thank you.
Thank you, Barry. Yeah, yeah. Iltaa, iltaa. Miten menee?
Morjesta, morjesta. Mitään halpaa. Ostinkohan mä mitään muuta kuin jotain ihan perus. Barry! Hetkinen. Jill, olenkohan mä ostanut mitään tänään? Any clues? Mun tarvitsee oikein miettiä. But something's wrong with this house. Whoa. This hall is dangerous. Maybe it's better to secure our escape route first. There must be a back. Musta tuntuu, että mä en ostanut tänään mitään. Let's try to find it first, shall we? Okay. Let's separate again. Just a moment. I found something. What is it? It's a weapon. It's really powerful, especially against living things. Better take it with you. But how about you, Barry? I have this. Thank you. I'll take this then. Mä tiedän, että semmoinen video on, mutta en mä mielestäni ole kyllä sitä nähnyt. Se voisi olla kyllä ihan mielenkiintoinen katsoa. Joskus. Se voi olla ihan hauska. Käydäs hakee tuo granaattikivääri tuolta yhtäkkiä. No mites Falafelgoran, onko sä ostanut mitään? Nyt Black Fridayna. Niin kuin niitä ei voinut vaurioittaa tuossa vaiheessa. Ei tietenkään. Okei. Oliko hyvässä tarjouksessa toi telakka ja ohjain vai? Niin, aivan. Vähän liian aikaista vielä niin hyvälle alennukselle, mutta vähän liian myöhässä.
Joo, joo. No niin, se olisi tosi hyvä diili. Se kuoli siihen, katos vaan. Sehän kävi hyvin. Niin onhan se joo. Mitä, 80? Onko se niin kallis? No se on kyllä ihan liian kova. Tuossa on oikein hyvä setti käytettäväksi tässä vaiheessa. Okei, joo. Mutta oikeasti jos sitä voi välttää, niin eihän... Ah, se kuoli. Loistavaa. Jos sitä voi välttää, niin eihän pelejä kannata ostaa kyllä täyteen hintaan uutena julkaisuyhteydessä. Toki nyt eri asia tietenkin, jos on odottanut ihan sikapitkään jotain julkaisua ja haluaa todella kovasti pelata sitä. Mitä täällä tapahtuu? Toi taas veti ihan kauheasti luoteen. Käydäs posauttaa tältä. Yes. Tervetuloa vaan sitten, kun pääset, medikki. Joulu tapana vähän odottaa. Joo, sillä se kannattaa tehdä. Oho, onko mä nyt ihan vähän väärässä kohdassa? No, korjataan vähän hahmon asentoon. Millainen se Collector's Edition on? Mitä siinä tulee? En ole siis kattonut yhtään. Mä oon jotenkin ajatellut nykyään, että mulla on jonkun verran noita Collector's Editioneja on ostettuna, mutta tuntuu vaan, että en mä niitä taida enää jatkossa. Kyllä ostaa. Tuppaa ne olemaan niin arvokkaita. Nyt mä otan semmosen tavoitteen itselleni tälle pelikerralle, että mä en käytä first aid sprayta lainkaan. Sen verran pitää kerätä näitä herbejä mukaan, että ei parannusesineet lopu kesken. Okei. Okay. Onko se Leon patsas edes? Onko se niin kuin hyvän näköinen? Voi voi. Olispa mulla Falafelgoran tommosia taitoja, niin olisi kyllä ihan mukava pelata, mutta valitettavasti mä en pysty sellaisiin suorituksiin. Mikä tuli lockpickillä, no joo. Tai itse asiassa käydäs yhtäkkiä hakemassa. Täältä se...
sininen jalokivi ja napataan se kresti tuosta sen matkalla samalla. Joo, kyllä toi 120 euroa olisi semmonen aika... Mitä mä nyt teen? Mä otin ton. Ai vitsi, mä ihan ajatuksessa. Onneksi se voi pistää takas. Niin, kyllä kun mun mielestä kun aletaan puhua, niin kun, että satoja euroja maksaa joku keräilyversio, niin on se kyllä liikaa. Että en mä ainakaan... Multa niin loppuu mielenkiinto siinä kohdassa. Mutta sanottakoon sen verran kommentoitakoon, että noi Wishin patsaat on kyllä aika järkyttäviä laadultaan. Että ehkä parempi sitten olla niinku ostamatta mitään patsasta. Muistanko oikein, että toi Witcher 3 Collector's Edition, niin siinä taisi arvo nousta ainakin hetkellisesti. Mä en tiedä, mikä se nykytilanne on, mutta muistaakseni ainakin jossain vaiheessa sen arvo kävi ylhäällä. En tiedä, mistä sä puhut. I know not what you talk about. Avataan toi jo valmiiksi tästä. Ei oo enää. Mutta myönnetään, oli mulla. Mut sen takia mä tiedänkin, mistä mä puhun. Että se laatu on ihan kuraa. Nyt heitetään vähän herbit. Ei tota heitetä pois. No mut ei se nyt ei kyllä hyväkään ollut. Sillä on niinku loppujen lopuksi. Okei, ehkä kun se maksoi sen... Vähän reilu kympin, kai. Käydäs hakee tosta ensin. Pistoolin lipas ja haulikon ammuksia paketillinen. Jees, kyllä on Director's Cut. Director's Cut hyvinkin.
otetaan tuosta yhtäkkiä ratkaistaan tää. Tosiaan tää piano-ongelma. Sanoinko mä äsken pieno? Piti sanoa piano. No, ihan sama. Ja tosiaan yhtäkkiä avaa nämä lukitut ovet tältä puolelta. Onks meillä itemeistilaa? Olis vielä tuolle yhdelle kristille. Käydään ratkaisemaan tää.
Jep, tää on Resident Evil Director Scott. Otetaan tuosta vähäksi aikaa haulikko pois. Ja toi. Noi, nyt näyttää oikein hyvältä. Mikä on ollut vaikeinta tässä pelissä? Tässä vaiheessa ei vielä mikään, mutta eilen kun mä pelasin, niin kävi pieni vahinko, mä kuolin siihen jättiläiskäärmeeseen ensimmäiseen. Se sai mut niinku lukitettua sinne vähän niinku väliin se sillä, että mä en päässyt pakoon sen hyökkäyksiä. Mä en tiennyt, että sillä voi käydä. Mä tiesin kyllä, että se pystyy lukittamaan hahmon tohon sinne, kun on hakemassa sitä krestiä sieltä huoneesta, mutta mä en tiedä, että se pystyy tavallaan niin kuin kiertyä hahmon ympärille sillä lailla, että sieltä ei oikein pääse enää kunnolla pakoon. Ehkä siitä olisi päässyt pakoon, mutta sanotaan näitä, mä en päässyt. Mikään supervaikea pelihän tää ei kyllä ole. Niin sitä käytetään vielä siihen yhteen oveen. Joo. Ja se tulikin tosta. Aikaa vastaan taistelu, ei siinä mun mielestä aikaa ole muuta kuin sillä lailla tietenkin, että jos ajattelee niin, että jos saa osuma siltä, niin silloinhan menee poisoniin, niin mä en muista, että tappaako poisoni tässä pelissä, saattaa tappaakin, siinä mielessä siinä voisi olla niinku aikaa vastaan taistelu, muuten ei. Me joudutaan vähän yhdistelemään. Meidän ei tarvitse jäädä kurittamaan. Kiitos. Kiitoksia. Mm-hmm.
käydään tyhjäämässä tuossa vielä muutama huone, kerätään oikein kunnolla sitten noita varusteita. Niin ei kuitenkaan tähdätä nyt edes siihen alle 3 tunnin läpipeluuseen, että saataisiin sitä Infinite Rocket Launcheria avattua. Niin. Mennään sillä kaikessa rauhassa. Nyt meillä on riittävästi inkrimponeet 9. Ei me sen enempää tarvita tallennuksia. Eli nyt loppuja ei tarvitse sitten kerätä. Tekemässä muuten yksi juttu ja palata vielä sitten käymään tässä huoneessa. Muuten loppuu inventaariosta tila. Joo, kyllä mä siis sanoisin, että oon mä enemmän retromiehiä kuin... Kyllä mä uusia pelejäkin pelaan, mutta enemmän kuitenkin retroa. Tämä tila, kun yhdistetään nämä. Ei, kun olisi se... Ei, mä muistin, että siellä on haulikon ammuksia. Ei se ollutkaan kuin pistooli. Olisihan meillä riittänyt tila. Tämä meni nyt ihan... Tämä oli turhaa. Joo. No käydään nyt joka tapauksessa hakemaan ne pistoolin ammukset. Mä pelaan tätä DuckStation-emulaattorilla. Alkuperäinen peli toki löytyy hyllystä. Kivoin peli. Mä kyllä aika paljon fanitan tätä alkuperäistä Resident Evil-trilogiaa ja Silent Hillia, että joko se on Ressa 2 taikka sitten ehkä Dark Souls. Hetkinen. Kannattaisiko mun nyt käydä? Ei, me voidaan mennä. Juu. Jaa, mutta eikö tänä vuonnakin ole tullut ainakin 2 mielenkiintoista peliä? Vai mihin sä viittaat? Richard, what happened? Dino-kriisissä löytyy, molemmat Dino-kriisikset pleikkarin löytyy hyllystä. Oh Jill, this house is... dangerous.
There are terrible demons. Skyrim. Ouch. Se on kyllä tota niinku... You're wounded. What kind of demon attacked you? It was a huge snake. And also poisonous. Poisonous? Oh no. Richard, hold on. There is serum. Oh no. I should have brought some with me. No problem. I'll go and get it. Thanks. Fetch quest. Niin, joo. Mä nyt ajattelin lähinnä tosiaan joo Elden Ringiä ja sitten tota, tietenkin just tätä God of Waria. God of War Ragnarokkia. Jaa, erinomainen kysymys kyllä. En tota... Mitähän siihen nyt sitten vastaisi? Olisiko se kun nämä on mun semmosia nuoruuden pelejä? Olisiko se nostalgia? En tiedä, näissä on vaan sitä jotain. Näissä on vaan sitä jotain. Crash Bandicoot 1 vai? Mä oon aika vähän pelannut Crash Bandicootteja, mutta... Mut siis... Kyllä ne hyviä pelejä on. Mun ymmärtääkseni, että... Vaikka se, mitä mä niitä onkin pelannut, on aika vähäistä, niin ei se muuta kuitenkaan sitä tosiasiaa, että ne on hyviä. Joo, ei sitä kyllä, ei lisäosaa pysty laskee. Voihan se sillä niinku just mainita, mutta ei sitä niinku sillä uutena pelinä pysty laskemaan. Vai viittaako sä Beats in the Dark siihen mun äänestysvideooni? Richard, Crash Bandicoot 3 Warpedia vai? I'll give you a shot now. Jill, here's my radio. You should keep it. I'm... No! Richard! Jill, be careful.
käväs taas yhtäkkiä tässä. Ah, morjesta, Shitty Guitar Bro. Ah, käytetään tuosta kiitos toi avain, mutta ei mennä tänne vielä. Tällä kertaa me tallennetaan ensin. Ah, jaa, okei, okay, juu. Kyllä, kyllä. Joo, kyllähän se hyvä trilogia on. Hetkinen, ei oteta vielä noita. Mennään käymään tuossa main hallin alakerrassa ja... Joo. Eli itse asiassa otetaan vaan toi haulikko. Joo, kyllä, kyllä. Kahdelle esineelle on täällä tilaa. Olikos täällä niin kuin... yritetään vaan vältellä vähän tota. Joo, täällä on just sopivasti kaksi green herbia. Crash Team Racingista. Joo. Onks Crash Bassista kokemusta? Joo, mä en melkein mitään muuta pelaiskaa kuin näitä. Just tämän sorttisia. Se on taas yhtäkkiä toi haulikko tosta latinkiin. Mä mietin, että olisiko se nyt sitten tallennuksen paikka. Onks mä kaikki huoneet tyhjännyt niin pitkälti, mitä mä haluan tyhjätä? On kai. On kai. Joo, mennään tallentaa ja sit mennään käärmehuoneeseen.
Javn, joo. Mennään vähän haukottelijaa moikkaamaan. Se onneton pääsi mut syömään eilen. Ihan hitusensa hävettä. Joo. Acid roundit pois, lighteri pois, haulikko pois, inkribboni tilalle. Noi pois. Joo, ja sitten ink. Wow. Ja tallennus. Joo. Napataan tästä matkalta nämä pari Green Herbia. Ne toimii vähän meidän turvatakuina siellä Javn huoneessa. Toki. Siltikin on täysin mahdollista, että mut ajetaan nurkkaan ja mä en pääse sieltä enää pakoon. Mä en tosiaan siis aio käyttää luota ja mä en aio taistella tätä käärmettä vastaan. Mä yritän hakea ne kaksi esinettä, haulikon ammukset ja sen krestiin ja paeta. Demolevyjen selaamista. Kyllä sitä voisi jossain vaiheessa jatkaa. Ketä on Sönk? Ensin otetaan tavoitteeksi Kresti. Pitäkää peukkuja. Joo, just. Sitten otan mä niinku tavallaan... Ainakin oletan toivomana, että se menee just tolle puolelle. Nyt pakoon ennen kuin se pääsee tänne. Noni. Et lukita mua. Ei se vaan lukita mua taas tohon. Nyt hei dude. Me vähän pitemmälle! Ei! Siis se teki ihan sama. Niin, nyt se on yhdestä osumastakin. Ei! Miten se tollain voi tehdä? Hei, come on. Krisillä on inventaario 2 vähemmän. Joo, pitää paikkansa. Silloin 6. Tää Javn alkaa käymään mun hermoille.
No niin. Yritys numero 2. Joo. Ei, come on. Miks sä oot noin pitkä? Tule pois sieltä. Suoraan oranssille cautionille. Mä en voi ottaa riskejä. Mikä äijä oikeesti? Nyt toivotaan, ettei se jätä mua tänne nurkkaan vangiksi. Te häviä! Päästä mut juokseen! Noin, hyvä. Se oli siinä. Olis pitänyt vaan käyttää viime kerrallakin se. Numero 3. Niin, jos laskee sen eilisen, mutta kuka sitä laskee? Tämähän on ihan eri pelikertakin. Am I poisoned? Give me the serum. Siinä olisi oikein hyvä setti tähän hetkeen. Nyt lähdetään pois täältä ekasta kartanosta.
Ahaa, no siitäkö se johtuu? Mä nimittäin otan aina pois Sonyn remakeissä. Morjesta, morjesta. Ihan hyvin menee. Mites siellä? Hyvä, hyvä. Alkuperäinen Resident Evil on 96 vuodelta, mutta tämä Director's Cut on 97 vuodelta. Okei, mä olin just lentokoneessa, mä pelasin vaan tätä peliä niinku DSL, Resident Evil Deadly Silencea. Taas vähän, ei kyllä toi ihan sopiva, joo. Tästä tonne. Mitäs me täältä otetaan? Ei me saada tätä vielä. Me halutaan kyllä noin, mutta heitetään tosta vähän ensin kamaa laatikkoon. Se on mun mielestä ihan erinomainen porttaus, joo, kyllä. Joo, otetaan tosta toi haulikko. No, mutta ei tässä mitään järkeä, totta kai me otetaan myös haulikon ammukset. No, laitaanko me ne alaspäin? Koska me saadaan täältä kuitenkin... Hetkinen. Ei, kun mulla on haulikon ammukset, siis mä jätin pistolin ammukset. Huhhuh, pitäis keskittyä, joo. Joo, kyllä, mun mielestä Deadly Silence on oikeesti todella erinomainen porttaus. Monestakin syystä. Yhtenä esimerkiksi se, että siinä pystyy skippaamaan näytöt ja skippaamaan nämä ovianimaatiot. Siinä on veitsi asetettuna automaattisesti left-olkanäppäimen taakse sillä lailla, että joo, mappi näkyy ylemmällä näytöllä ja peli näkyy alemmalla näytöllä. Ja niin kuin Akkep sanoi, niin pystyy myös koskettelemaan hahmojen
mitä nyt sit sanois sitten vaikka intiimejä alueita. On semmonen easter egg. Onko mulla Twitchi? Joo, kyllä. Twitchistä löytyy Rautavelho nimellä ja Twitchissä on samaan aikaan tää sama lähetys käynnissä. Tää tulee sekä TikTokiin että Twitchiin samaan aikaan. Ota seurantaa vaan sielläkin, jos kiinnostaa, niin... Kiitoksia. Sitten siinä on ihan se oma uusi pelitilansa, missä käytetään tätä kosketusnäyttöä, oliko se ongelmien ratkaisemisessa ja jossain taisteluissakin. Mä en itse pelannut sitä Rebirth-tilaa, mä pelasin ihan klassikkiin. Pistolin kudit tulee tohon, sitten mennään vähän, no joo, mennään tällä. Noni, yes. Morjesta nyt Twitchinkin puolella sitten. Okei. Okay. No, mutta miten se toimii? Ai, et lukenut. Okei, okay, selvä. Mape, miksi sä siirryit TikTokin puolelle? Ei sillä ihan vapaasti, mutta... emulaattorilla, Duckstationilla. Okei, joo, no ilman muuta sitten. Eikö sulla ollut aiemminkin nimenomaan Twitchin puolella tuota samaa lagaamisongelmaa? Okei, mitä pelejä sä striimaat silloin, kun sä striimaat? Okei. Okei. Okay.
hikinen. Joo, joo, ymmärrän. Valtava hai lähestyy. Heitetäänkö avain pois? Se on oikea aika miettiä tuommoista asiaa. No en mä tiedä, riippuu vähän, että mistä peleistä puhutaan. Ei näissä Resident Evilissä tarvitse olla niin hirveän taitava, mutta kyllä sit jos mennään niinku riittävän retroon tonne 8-bittisen Nintendo ja Super Nintendo ja Segan puolelle, niin siellä sitten taas vaaditaan kyllä taitoa. Niinku ihan eri tavalla. Taika quick save. Joo, ei riitä mulla taidot kyllä semmoseen. Kyllä mä sen ihan oikein mitotin tän. Meillä on just riittävästi tilaa näille esineille, mitkä täältä haettiin. Nyt voidaan poistua. Miksi sä pelottelet mua tollasilla oudoilla modeilla, jossa Nemesis on tuplasti nopeampi kuin tavallisesti? Kaikkea muuta ihanaa. Ampuu 5-kertaisella. Voi ei. Voi ei, mä vaan sanon. Mä luulen, että siinä on se klassinen tilanne, että joskus normal tuntuu liian vaikealta ja easy taas liian helpolta, että olisi kiva, jos siellä olisi välissä jotain tarjolla, mutta et niin kun nämä alkuperäiset pelit ei hirveän vaikeita, sanoo pelaaja, joka just kuoli äsken Javniin 2 kertaa. Mutta sitten taas noin modit kuulostaa siltä, että ne on niinku ihan sikavaikeita. No. Okei, täällä on zombi, mutta täällä on myös flame roundeja, 6 kappaletta. Niin sanotaan näin, että se on vaihtokauppa, jota ollaan kyllä valmiita tekemään. Noni, jes, kiva kuulla. Tervetuloa vaan tuleviinkin striimeihin mukaan.
mielessä tota... Nyt me on saatu toi Plant 42 ovi auki. Joo, moi moi! Käydään tosta hakee vähän herbei. Ja tota... Siinä on kolme herbiä. Saadaan kaikki kyytiin, kun yhdistetään ensin nää. No, oh. Meinaa kursori karata. Jep, sitten käydään valmistautumassa pomotaisteluun. Me halutaan siihen granaattikivääri ja ehkä yksi nippu ammuksia varmuuden vuoksi lisää ja pari parannusesinettä. Ja nyt voitaisiin tallentaa tähän kohtaan myös. Niin, joo, kiva, kiva. Toi me voidaan oikeastaan jättää tänne ja otetaan bazooka ton tilalle, pistoli heitetään hetkeksi ainakin veke ja tietenkin ammukset. No tässähän se setti sitten olisikin ihan valmiina, eli tosta inkribonia. No. Viitiks ottaa se? Noin. Tänään itse asiassa tehdään... Joo. Joo, mennään tällain. Otetaan Inkriboni mukaan. Voidaan me napata siinä matkalla vielä yhdessä pöytälaatikossa kolme Inkriboni. Heitä tänne nyt varmuuden vuoksi mukaan, niin nyt ne ei vie niin sanotusti uutta itemslottia. Pitäkääs peukkuja. Miten tämän pystyy skippaamaan? Sitä mä en muistakaan. Kerropas. Kerropas ihmeessä. Liittyykö jotenkin siihen juurien tuhoamiseen sillä aineella, minkä pystyy V-Joltilla, minkä pystyy tekemään siellä yhdessä huoneessa?
Okei. You saved me. Yeah. That was close. Thanks, Barry. Don't mention it. What a monster. I can't believe... What the hell is this place, anyway? Ei mua vielä väsytä sentään. Vähän haukotuttaa vaan. Wesker! Jill, so you're safe. That's what I was going to say. Where on earth have you been? You disappeared from the hall all of a sudden. I'm sorry, but I have my reasons. Perhaps you guys have met them? It was all I could do to protect myself against those... strange creatures. Is that right? Anyway, it's good to see you're safe. Jill, our first priority is to get out of here. Yes, you're right. Joo. Now there are a lot of rooms in that mulla alkaa niinku tuntuu tässä 35 vuoden iässä jo, että... Okay, I'll go to the other house and see if I can find any clues. Will you do that? I'm counting on you. Okei, okay, kato, sä et ole ylittänyt sitä maagista 30 ikävuoden rajaa, missä kuolevaisuudesta tulee niin kuin hyvin todellinen... Ja niin kuin väsymys alkaa valtaamaan. Mä sanoisin, että se on siinä 30 ikävuoden rajapyykissä suurin piirtein, kun se tapahtuu. Tota me nyt ei oteta, mutta oliks täällä nyt sit vielä, onhan täällä nyt vielä explosive roundeja jossain. Acid roundeja on lisää, niin me tarvitaan nyt periaatteessa niinku oikeestaan otetaan kaikki. Otetaanko me varmuuden vuoksi yksi green herbi, ettei sit ala harmittaa. Joo. Joo, mä sanoisin, että se on nyt siinä.
Kyllä näkyy taas tää, että on perjantai-ilta. Paras NES-peli. Olisikohan se sitten varmaan niinku Link to the Past. Nyt vähän jännittää. Kuinka kovia hunterit on nyt? Onks niitä helpotettu Deadly Silenceen? Sanotaan, että siinä ne kuoli enimmäkseen yhdellä granaattikiväärin ammuksella, mutta enintään kaksi vaati. Tipahti ykkösellä. Joo, okei. No joo, Super Metroid. Mä en oo pelannut sitä vaan läpi, että toi... Se on kyllä kova, juu. Mä oon pelannut sitä jonkun verran, mutta en niinku läpi asti. Siitä ensimmäiset Magnumin ammukset. Ai että, mitä herkkua. Herkkua, onpi monenlaista. Niin mä pesehän justi, se on. Tai sitä mä veikkaan ainakin, että ollaan viihteellä. Hetkinen, mulla on yksi kuti, jos ei tää hunteri kuole. Kuoli ykkösellä, hyvä. No problemo. Otetaan tosta toi. Hetkinen. Backroom, you say? Paras NES-peli. Nyt heitit kyllä aika paha. Joo, SMB3 on kyllä kova, että... Tallennetaanko me nyt tähän kohtaan? Mennään kuitenkin kohtaan Javni seuraavaksi. Ja kyllä me nyt otetaan sitten vähän jotain badannusesineitäkin varmuuden vuoksi mukaan. Käydään vaan semmosella pikavisiitillä, tullaan sit heti takaisin ja lähdetään hakemaan Magnumi. Se on muuten jännä, mä muistasin, että Magnumi on ihan sikatehoton Javnii vastaan. Et sitä vastaan kannattaa niinku ehdottomasti käyttää noita acid roundeja. Onko tällä hetkellä tarjous voimassa, Mape? Se on hyvä diili kyllä. Nyt tosta inkki pois. Joo, siinä se on. Tällä me mennään. No, haulikoammukset me ehditään noukkiin sit vähän myöhemmin. Joo, SMP3 on kyllä kova. No, onko Sega Mega Drive sulle tuttu konsolina? Ykkösellä. Ei sillä, mä halusinkin, että se tipahtaa ykkösellä. Se oli just se, mitä mä halusin.
Nyt sieltä tulee mun Ancient Enemini. Ikivanha vainooja. Pääsenhän mä edes tästä... Miks sä kestät? Se kesti yllättävän paljon kuteja. Ihan huomattavasti enemmän kuin Deadly Silenceissa. Op, ei. Noin. Jep, toi on se mitä me halutaan. Jill, have you found anything interesting? Yes. Okay, pitää käydä sitten itsekin hakemassa. How about going down to check by yourself? I have a rope here. Oh, do you? Well, then I'll try to go down using the rope. Joo, ihan hyviä valintoja noin. Sonicit ja Streets of Rage. Hyviä pelejä. Now I've done it. Sorry, Jill. Wait. I'll go and get another rope. Barry? Barry? Barry, senkin kömpelys. Sitten vaan venataan. Itseasiassa mä voisin käydä hakemaan tosta itselleni juoman yhtäkkiä. Are you there, Jill? Grab the rope! Toi N64:n Resident Evil 2 -portti on kai paras niistä kaikista portauksista. I didn't know that was going to happen. Tai niin mä ainakin käsittän. I was really careless. Are you okay, Barry? Maybe you're getting tired. No, I'm all right. Don't worry. Jill, I found something. Thank you. I'll take this then. Jaha, me lähdetään sitten. Ei kun ei lähetäkään vielä. Nyt käydään hakemassa haulikko. Ja käydään yhtäkkiä pyörähtää tuolla alakerrassa. Se on tärkeää, että meidän tarvitsee saada sieltä yksi ovi avattua tai me joudutaan kiertämään ihan suotta muistaakseni pitkä matka. Raymond löytyy mulla hyllystä, mutta en oo pelannut.
Joo. Nyt on aikaista hyvän näköinen setti. No niin. Hetkinen, mulla on väärä asia. Tulee inhoittavassa kulmassa. No niin, paljon parempi. Käännys vähän tänne päin. Mitä se tekee? Noita kahta ei kannata agroa lainkaan. Tää oli se ovi, mikä meidän piti, oli pakko käydä avaamassa. Säästetään aikaa ja ammuksia. Tarkoitat just shotgunilla. Joo, tässä ne on tosi mojovia. Samoin kakkosessa. Mut sit kolmosessahan niitä alettiin lieventää. Code Veronicassa ne ei oikeastaan näytä enää juuri miltään. Eiks näin? Mä ajattelin, että mä ehdin siihen ja ehdin ampua, mutta eihän mä nyt sitten ehtinytkään. Olisi kannattanut vaan yrittää houkutella se siitä nurkan yli, mutta... Noin. No juu. Ei kuulu askeli. Eikö täällä ollut sitten enää? Ei ollut. Tässä käytävässä oli vain yksi. Okei. No sehän vaan sopii. Mennään täältä puolelta. Nämä hunterit on kyllä semmoinen vastustaja, mikä pitää ottaa tosissaan. Koska niillä on kuitenkin se one hit kill -hyökkäys, että...
Mitä? Noin. Toinen saa jäädä tonne toiselle puolelle. Olis pitänyt odottaa vähän aikaa, niin mä haaskasin. Voi minua, mä haaskasin yhden granaattikiväärin ammuksen. Niin ainakaan likkareille ei ole mitään niin tappavaa. Yes. Excellent. Käydään tuo huoneessa, mutta hoidetaan nämä hunterit tästä yhtäkkiä ensin. Noin. Nyt mä oon tyytyväinen. Nyt reitti on selvä. Joo, niinhän se on. Rebecca pitää niinku pelastaa tietyssä ajassa. Muistaakseni, että jos siinä menee niinku liian kauan suorittaa noita muita tehtäviä ensin, niin sitten Rebecca kuolee. Rebecca löytyy kuolleena, eikö se ole peräti sillain? No mä mietin, että... No mehän saadaan nyt tietenkin toi... Joo. Joo, mä en pysty tähän. Mun on niinku pakko tehdä toi noin päin. Ei pysty. Sori. Nyt käydään yhtäkkiä pyörähtämässä siellä yläkerras. No niin, tervetuloa. Karkkipäivä, mitenkä sä oot varustautunut sitä varten? Mitä sulla on? Mitä karkkeja? Irtokarkkeja. Minkälaisia irtokarkkeja? Mitkä on parhaita irtokarkkeja? Niin, kaiken näköisiä. Joo. Mä olin jo hetken aikaa, että jökkäskö peli, mutta ei sentään. Sitten käydään hakemaan seuraavaksi toi Magnumi.
Ihan hetki. Jaa, sä asustelet Pylkönmäellä päin. Siellä tuleekin visiteerattua aina silloin tällöin. Hetkinen. Joo, mä... Joo, mä menen tota... Niin, juu. Joo, mä käyn myymässä tavaraa siihen Pylkönmäen M-Markettiin ja siihen evästuvalle. Onko tuttuja paikkoja? Iltaa. No niin, kyllä. Kummalta puolelta me päästä vai päästäks me kummaltakaan puolelta nappaaksin meitä jalastakin? Hyvin päästi. Joo. No tota, mä pelaan tätä standard-pelitilaa, niin tää ei oikeastaan poikkea juurikaan, paitsi että tässä on automaattitähtäys, joka helpottaa jonkun verran tätä pelaamista. Oho, täällähän onkin väkeä oikein reilusti. Hui. Mitä? Noin. Pääsi melkein iholle. Mutta tässä on tosiaan... noin... Semmonen, mikä se oli, Advanced-niminen pelitila, kun se nyt oli, jossa tota, esineet vaihtaa paikkaa ja viholliset vaihtaa paikkaa ja jotain muitakin uudistuksia siinä oli. Ja tota... Mitähän siinä nyt sitten vielä oli? Musiikit vaihtuu jollain alueella. En tota sillä lailla tunne kyllä, että ihan tota käyn vaan tosiaan liikematkoilla. Käyn siellä muutaman viikon välein. Tämä on kyllä niin kuin niin... No. Ei toinen ollut niin paha.
Joo, tää ovi olisi ollut lukos, jos me oltais käyty avaamassa sitä etukäteen. Okei. Otetaan ilman muuta tallennus tähän kohtaan, koska nyt me häivytään sinne maanalaiselle alueelle. Heitetään haulikko pois ja haulikon ammukset pois ja otetaan kränkki tilalle ja granaattiammukset pois. Batteri mukaan ton tilalle. Missä se kräkki on? Tossa. Noin tosiaan veke. Sitten täällä oli vielä yksi Magnumin ammuspakkaus jossain. Tossa otetaan se. Kyllä me varmaan otetaan varmuuden vuoksi pari herbipakkaus. Toivotaan, ettei niitä jouduta käyttää. Yhdistetään noin ja otetaan Inkribbon ja tallennetaan. Joo, sillä mennään. Huntereita. Huntereita kaikkialla. Okei, tässä on jännä. Tässä Director's Cutissa on nämä vielä tommonen, että jos vihollinen on ruudun ulkopuolella, se ei ole näkyvissä, niin silloin toi automaattitähtäys ei toimi. Mielenkiintoista. Joo, joo.
Aika tylyä. Vaikka kyllä se kai tavallaan pitää vähän paikkaansa. Nyt käydään sammuttaa toi. Ai. Ai. Ouch. No niin, mutta jos väsyttää, niin joo, me nukkumaan vaan, ei muuta kuin hyvää yötä. Jill, what good timing. A moment ago I heard someone's voice coming from this hole. Let's go together since it's dark and we can't see very well. Nope. Barry, I... Sure, it may be dangerous. I'll go, even if I have to go by myself. Will you be waiting here, Jill? Yes. I'm sorry. It's okay. I'm going now. Sunnuntai-iltana saattaa olla striimi, lauantaina ei ole striimiä. Ainakaan mun osalta. Allevalle Playing saattaa tota striimata muuten lauantaina. Kuulostelen ensin vähän, että onko noita hynttereitä. Mutta tota, en kuulu askelia, niin uskaltaa mennä. Okei, sulla on ollut toiminnan täyteinen päivä sitten, kyllä. Is that Jill? Is that voice Enrico's? Yeah? You're alive! Wait there! Are you with anybody, Jill? What? What? Oh no, I'm alone. But why are you asking? Listen, the stars are going to be finished soon. Someone is a traitor. Everything was plotted from the start by Umbrella. Tyyppi ehkä sen, kun luoti oli edes osunut. Enrico! Who killed him, I wonder? Hmm.
Siitä kakkoskränkki. Monelta lopetan liven. Tätä peliä ei ole jäljellä kovinkaan paljon. Olisiko joku puolisen tuntia tai vähän reilu. Mutta katsoo sitten sen jälkeen, että jatkanko mä vielä sitä episode 1. Star Wars episode 1, mitä eilen pelasin. Tää peli, miten pitkä. Tää on semmonen 3 tuntia. Vähän alta, suurin piirtein. Mutta siis tosiaan jäljellä ei oo juuri mitään, että ollaan ihan loppumeiningeissä. Jos on mennyt mokaan jotenkin railakkaasti. Sehän on aina mahdollista. Esimerkiksi vaikka jäätään kiven alle. Okei, teoriassa niin ei pitäisi käydä. Ei ole pitkä sillä lailla, siinä mielessä. Mä tajusin just, että mun on pakko syödä tommonen herbisit. No ehkä semmonen kuluu muutenkin tässä taistelu aikana. Mikä toi hyökkäys oli? Noin. Okei, tää tuntuu kyllä musta niin pahalta. Onks pakko, jos ei tahdo? Hei! Ei, oliks täs tommonen? Ei! Hei, tämähän on ihan järjettömän huono. Ei voi olla totta, siis tämä on järjettömän huono pelisuunnitelma. Vai pystyks mä käyttää sen nyt itse asiassa? Anna taas noitten rauhassa Joo, totta kai ne tekee damaa, kun kerta vertakin lentää. Jep, hyvä, ei mitään. Okei, ne on tehty itse asiassa. Joo, nyt mä tajun, ne on tehty tätä varten tähän. Ihan toimelias päivä on ollut. Mä kävin tuossa Nokialla Tampereella pyörähtämässä vähän myymässä tuotteita. Ja
niin. Sitten napataan tosta. Nyt voidaan veitti heittää veke. Laitetaan granaattiammukset tänne. Toi kränkki pois. Voidaan ottaa shotgun ja shellsit. Tota me vielä tarvitaan. Ei. Doombookki. Vai milläs nimellä se nyt oli? Eikö se Doombookki ollut? Jep, tossa. Okei, ja semmoisen. Sieltä otetaan ruumpuukki. Tsekataan sisältö. No. Hahmo taas ihan vähän väärässä asennossa. Eli niin sanottu Resident Evil-ongelma.
Oho. No se onkin lähempänä kuin mä oletin. Kylmälihis. Aivan. Tulee mieleen se yksi TikTok-trendi, missä vaimo huutaa miehelle taustalla, että jotain, että do the dishes. Ei kyllä mennyt haulikko, halutaan pitää käytössä. Shut up and do the dishes. Missä on? No ensinnäkin joo, parannusesineitä tälle kierrokselle voidaan ottaa ihan mixed herbejä, joo. Ei muuta kuin tänne vaan.
Sitten melkein sanoisin, että... No missä se Magnumi menee? No siinä on Magnum Rounds. Niin se on Colt Python nimellä, no niin, joo. Aivan, niinpä. Sitten otetaan tallennus. Noniin. Ihan tosi. Really? Tän pelikerran viimeinen tallennus. Muutaman kerran pelannut. Oon mä muutaman kerran, joo. Myönnetään. Syyllinen. Näitä seuraavia vihollisia, sen takia mä otin niin kauheasti mukaan noita parannusesineitä. Näitä mä oon äärimmäisen huono väistelemään. Näitä kimeroita. Jotenkin se kattoheilahdus on niinku niin. No nyt se onnistui tällä kertaa. Se oli niinku semmonen tunnelmallinen peli. Jaa, no se meni kyllä nyt tällä kertaa aika hyvin. Ehkä mä saan sitten turpaani tossa palatessa. Tuppas mennä ihan tollaan. Ei yhtään osumaa tällä kertaa kimeroilta. Mä en voi uskoa tätä. Ei varmaan koskaan mennyt aikaisemmin tollaan. Ihan käsittämätöntä. Jill! Jill, you're here too. Yes, you're here too? Look, I lost my way. Let's get going. Wesker? You did a fine job, Barry. Just as I thought. I think you should stay away from Barry, Jill. I hear that his wife and two daughters will be in danger if he doesn't do everything I tell him to. You are so cruel. Well, you don't have to worry about anything, because you'll be free from this world very soon, Jill. Why do you have to destroy stars? That's Umbrella's intention. This laboratory has been engaging in dangerous experiments, and recently an accident has occurred. Anyway, this disaster cannot be made public. That's why having stars nosing about is so inconvenient. So you're a slave of Umbrella now, along with these virus monsters. I think you misunderstand me, Jill.
To me, the monsters you mentioned mean nothing. I'm going to burn all of them together with this entire laboratory. I must complete my mission as ordered by Umbrella. Barry, go up on the ground and wait there. Barry! Barry's such a fool. He'll be under the control of Umbrella forever. How come both Umbrella and you can intimidate him by taking his family as hostages? Umbrella? Well, I intimidated him, but it had nothing to do with Umbrella. I just used him for my personal purposes, though both you and Barry seem to think I was following orders from Umbrella. So you're planning something else? If you succeeded in developing the world's most powerful biological weapon, what would you do? What if you were in charge? You must stop this now. You're a brave girl. But if I were you, I wouldn't give up such a big discovery. You guys are idiots. No one understands its real value. So, you're going to steal all the research? Better yet, I'm going to show you the tyrant. Jaha, jokos me kohta pistetään bileet pystyyn. Tyrant virus is a super virus, which creates a monster which is much stronger than human beings. Tyrant is the most powerful biological weapon in the world. Ja kuolee yhdellä singon ammuksella. You don't mean you're experimenting on real people? Okay. This is really beautiful. All this power will be mine. For the sake of an awful creature? Don't be upset. All weak people exist to be eaten. Sä pääsit mukaan tosin ihan loppu metreillä. What? Don't come this way. No! Ei tääkö juoksee pako ehditä. Yes, strong biological weapon. 3 magnumin ammusta. Ehkä vähän antiklimaattista, vai mitä se on, mutta sillä mennään, mitä on tarjolla. Kyllä me itse asiassa voidaan vaikka saadakin se Infinite Rocket Launcheri. Kyllä musta tuntuu, että... Se on niinku ihan toteutettavissa. Dirty Harry olisi ihan vetänyt sen iisisti.
Wesker pisti itteensä vähän jotain mömmöä, jotain virusta, ja se on sen takia hengissä, se on vaan niin kuin valekuollut. Tai kyllä se kai kuoli tossa uudestaan, tai siis kuoli, mutta... Jäiks! Ah, kun noi tappaa, niin niistä tulee jotain ihmeen matoja. Nice. Se on kyllä ihan hyvä kysymys. Ihan hyvä kysymys. No ei lasplakasia ei kannata, mutta... Jotain muita mömmöjä. Samaa mömmöjä, mitä Wesker. Jill. It's you. Barry? I'm really embarrassed to see you now. Joo, siinähän se yksi kenttä. Just leave me. Go quickly. It's Umbrella Chroniclesissa, missä pelataan Weskerillä ja paetaan tuolta, eikö okki? Eikö siinä taisteltu sit vielä lisää vastaan poistuessa vai muistanko ihan Jill, väärin? Do me a favor. This is my last wish. Please give this photo to my family. Will you? Sure. No niin, mä muistelin. Mä oon kerran pelannut just nää Wien valopistooliräiskinnät läpi. On sitten niin jonkinlainen muistikuva sitten jäänyt. Sarja meni hiukan pilalle. No joo, meni se vähän samaa mieltä tavallaan niin kuin tietyn pisteen jälkeen. Että Code Veronicaan asti se on ainakin ihan hyvää ja nelonen on niin erilainen. Onhan se siis kukaan ei voi kieltää sitä, etteikö se olisi hyvä peli, mutta... Onko se taas niin kuin, mun mielestä se ei ole hyvä Resident Evil-peli. Mut mulla on nää nostalgialaset silmillä, niin en mä pysty mitään tekemään. Kattelemaan maailmaa niitten läpi. Joo. Kyllä. Okei. Seikö lähtee seuraavaksi striimaukseen vai jatkaksä Odysseyta? Eikö sä ton päässyt jo? Tonhan sä pääsit läpi ton Soldiers of Fortune. Hyvä. Kuulostaa aivan loistavalta.
Jaa, en tiedä. Löytyy kyllä hyllystä, mutta varmaan sitten kun oppii ensin pelaamaan jossain vaiheessa. No, Die Hard-trilogi olisi kans kova. Se oli siinä. Sitä voisi vetää vielä hetken sitä. Tätä. Episode 1. Phantom menossa. Saa niinku pahan mielen ennen nukkumaan menoa. Kattokaa, 2 tuntia 42 minuuttia. 2 tuntia 42 minuuttia. Saadaan sinko. Ainakin pitäisi saada sinko. Jei.